Ja tervetuloa Roitsvoksi ja tänään meillä makutestissä grillattu ohut leipärulli. Tämän näköinen paketti tosiaan, ja viimeksi oli se semmonen aurajuusto narskuminen, niin se ei ollut kyllä hyvä. Katsotaan, moni sanoo siellä, että tämä kanaversio on kaikista paras. Nyt päästään testaamaan, että pitääkö kommentoijien puheet paikkaas. Avataanpa, otetaan lautaselle, siihen niin, aika erikoisen näköinen. Kokeillaanpa heti suoraan avata, mitä on sisällä. Päästään näkemään vähän tänne makumaailman syvyyksi. Oho, nyt ei vitti kyllä varmaan pitemmälle avata, mutta todella pahalta näyttää. Täällä on sitä samaa narsketta. Ei kai. Hitsikoon tuota kastiketta, niin ei vitti sormeen hirveästi sotkea tohon, mutta ihmetyttää, että missä on kana? Tämä leikkele kanako on nyt se kana sitten? Taas tässä jotenkin nyt tulee semmonen huijattu fiilis. Otetaanpas nuo liuskat ja katsotaan, ettei tänne vaan mitään kananpalasia ole tänne perille asti piilotettu. Ei. Ei ole. Ei ole piilotettu. Niin kuin näkyy, niin pelkästään tuota kanaa ja jotain kastiketta ja oiskohan tuo sitä valkokaalia sitten. Jotakin koleslavin tyylistä, ihan kuin olisi porkkana tai jotain. Grillattu broileri, 32%. Broilerin rintafilee. Chili tahnaa, pikkelöity koleslaa. Eikä! Ja nyt vetää ehdottomasti kylmänä, koska lukee, että voi syödä kylmänä, niin nyt tosta vaan halki. Tämän näköne. Ja mä en tällä kertaa, jos tää rupee narskuun, niin mä otan vaan yhden haukun tästä. Tässä ei ole mitään järkeä. Tuossa näkyy jo sitä koleslaavia, niin ei muuta kuin ääntä kohti. Itse asiassa yhdellä haukulla maistettu. Koleslaav tuo semmoista kivaa kasvismaisuutta. Ja tällä kertaa jostakin syystä narske ei todellakaan niin paha kuin siinä edellisessä rullassa. Tässä oli paljon siedettävämpi, toi on jotenkin pehmentynyt toi koleslaav tuolla. En tiedä, olikohan siinä edellisessä mulla vaan jotenkin semmonen virheellisesti kovettunut joku valkokaali, en yhtään tiedä. Tässä ei ole niin paha narske, tän vielä sietää. Erittäin, nyt on kyllä yllättävän hyvää tää rulla itse asiassa. Kanan rintafilee, maistetaanpas ihan pelkkää kanaa tuosta. Tämmönen kastiketahna, mikä tässä on mukana, niin käy tosi hyvin tämän kanan kanssa. Siis tää on ehdottomasti paljon parempi kuin se edellinen. Harmi, kun se narski oli siinä viimekertaisessa, olisi oikeasti tärähtänyt hyvät pisteet siitä edellisestäkin, mutta tämäkin on kyllä yllättävän hyvä. Katsojien puheet saattaa pitää hyvinkin paikkaansa. Tämä itse asiassa on aika hyvä rulla. Hyvä tahna. Erittäin hyvä tahna on kyllä nyt. Nyt on kanan kanssa hyvä tahna. Se on siinä, maistettu. Tän enempää ei tarvi tosiaan maistella. Grillattu kana, ohut leipärulla, ehdottomasti peukaloarvoinen, ei paha narskunta. Ja tässä on semmonen pieni chili jälkimakuki. Tulee nyt vasta semmonen hento polte. Tässähän on niinku yllättävän hyvin kaikki asiat kohdallaan. Tälle täytyy pakosti antaa peukaloja semmonen jopa ehkä 4/5. Oikeastaan nostan jopa 4.5/5. Ei tässä oo silleen mitään ihmeellistä. Jotakin ehkä olisi voinut ehkä laittaa enemmän, mutta tässä on kyllä erittäin hyvä setti. Kannatti kyllä tämä ostos. Kannatti, vaikka sanoin jo kommenttiboksissa, etten aio kyllä maistaa enää yhtäkään muuta rullaa, mutta kyllä kannatti ottaa riski. Vaikka olikin koleslaavi, niin oikein hyvä. Tämä video oli tässä. Roitsvoks kiittää ja kuittaa näihin kuvia näihin tunnelmiin.